Kouluavustaja Viivi Lehtinen, sä olit au pairina Dublinissa vuosi sitten. Minkälaista sulla oli sopeutua tähän isäntäperheeseen? Oli ihan helppoa, että ne oli tosi avoimia ja iloisia ihmisiä. Ja mulla oli oma huone ja se oli eri kerroksissa kuin muut huoneet, niin oli ihan omaa rauhaakin, jos sitä tarvii. Ne oli tosiaan hirveän piirteitä ihmisiä, niin sinne oli ihan helppo mennä mukaan. Eli teillä meni tosi hyvin tämä. Oliko se ihan alusta asti tällaista? Oli joo. Heillä oli ollut aikaisemminkin au pari ja se oli ollut tosi erilainen ihminen kuin mä. Et se oli ollut hirmu hiljainen ja sellainen, niin oli tosi helpottuneita, että oli joku, kun ei yhtään stressannut sitä tilannetta ja oli heti ihan mukana kaikessa. Niin meni ihan hyvin alusta asti joo. Tämä sun isäntäperheen äiti oli suomalainen. Auttaako se tätä sopeutumista, että on ihan suomalainen perhe vai luuleeko sä, että olisi ollut yhtä helppoa, jos olisi irlantilainen perhe ollut? No, ainakin kaikki ne irlantilaiset, mitä mä tapasin, oli kyllä siis irlantilaiset ja suomalaiset jotenkin tosi samantyyppisiä, että en mä usko, että se olisi kauheasti vaikuttanut ja kuitenkin puhun ihan sujuvaa englantia ja on silleen, en mä usko, että se kauheasti siihen vaikutti. Totta kai se, että oli sit enemmän ehkä yhteistä juteltavaa heti alusta asti, ettei tarvinnut sitä niinku hermoilla, että mitä se pärjää. Ei se kauheasti, en mä usko, että se kauheasti vaikutti kyllä. Au pairin yksi osa tätä työtä on kuitenkin tämä lastenhoito. Niin miten sul meni sit lasten kanssa? Ihan hyvin, että mä oon ollut kesätöissä päiväkodissa ennenkin tota au paireilua ja mä hirveästi tykkään olla lasten kanssa, niin ei siinä siis. Se oli hirveän kiva, että oli kaksi poikaa siinä vaiheessa, kun mä menin sinne ja ne oli tosi piirteitä ja iloisia, niin me vaan leikittiin hirveästi ja kaikkea. No, pojat oli kuitenkin molemmat osan aikaa päiväkodissakin, niin ei se niinku, oli ihan kivaa ja ne helposti hyvin meni. Toinen näistä pojista oli kuitenkin tällainen ADHD-tyyppinen luonteeltaan, niin oliko se jotenkin hankalaa sulle, asettiinko jotain haasteita? Totta kai se sillä tavalla, ettei voinut vaan laittaa vaikka telkkariin päälle ja itse tehdä jotain muuta siinä samalla. Et oli pakko koko ajan olla jotain tekemistä ja keksiä jotain, että mitä tehdään. Ja tosi paljon piti niinku tehdä kaikkea liikkuvaista ja mihinkä energiat kuluu. Et me oltiin tosi paljon poikien kanssa ulkona ja rakenneltiin majoja ja kaikkea sellaista. Et oli pakko koko ajan keksiä lisää tekemistä. Et jos se olisi ollut sellaista luppuaikaa, niin olisi helposti mennyt sellaiseen hermoiluun sitten ja menikin välillä, mutta ei se yllättävän vähän se siihen vaikutti kyllä. Eli pojat tykkäsivät susta paljon, kun olit noin aktiivinen ja keksit kaikkea. Joo, ja sitten me ollaan nyt sen jälkeenkin tosiaan juteltu ja nähtiin kesällä, kun ne tuli käymään Suomessa, niin kyllä se siis, ne oli niin innoissaan siitä, että nähtiin taas. Kuulemma kaipailee kovasti. Eli olette nyt ollut yhteydessä nyt jälkikäteen kanssa? Joo, ollaan ja ollaan juteltu Skypessä ja lähetelty postia ja kaikkea. Hän soitti mulle mun syntymäpäivänä ja kaikkea, että ollaan oltu ihan yhteydessä. Hienoa. Kiitos haastattelusta, Viivi Lehtinen.